Tervetuloa uuden luukun pariin. Miini täällä taas. Ja tänään mä ajattelin, että palattaisiin vielä hetkeksi tohon kakkosvalintojen vapaa-ohjelmapäivän aamuun. Koska siis mä olin jo ennen tätä niin kun reissua suunnitellut, että mä pränkkään mun huonetoveria. Ja siis mä olin Nasun kanssa samassa huoneessa. Ja mun siis pränkin suunnitelma oli se, että mä vappispäivänä vapaa-ohjelmateeman mukaisesti pelasti tän Nasun tollasella pirunaamarilla. Tää ei ehkä sitten mennykään niin putkeen tää pränkki. Eli kun kello oli soinut, niin nousti perus ylös ja tälleen. Ja sit tuli ehkä se pränkin niinku vaikein toteutusvaihe, eli saada toi kamera jonnekin silleen, ettei sitä huomais. Ja mä ehkä vähän epäonnistuin siinä, tai Nasu oli kyllä vähän ihmetellyt kuulemma siinä vaiheessa, että niinku mitä mä oikein teen. Mä en ehkä ollut niin sneaky kuin mä ajattelin. Ja sit mä vaan ootin siellä, niinku, siellä peiton alla, että Nasu tulisi niinku katsoa, että mikä mulla on hätänä. Olin vaan hiljaa siellä. Ja niin, mä ootin vähän pahempaa reaktiota kuin tämä, mutta nauttikaahan tästä niin paljon kuin voitte, koska tää tosiaan meni pieleen. Kiitos kun katsotte tämän videon, niin muistakaa tilata kanava. Ja jos teillä on muuten jotain videotoiveita tai ideoita meille, niin voitte ottaa meihin yhteyttä, niin me varmasti sitten toteutetaan teidän toiveet. Tässä on vielä sen verran luukkoja jäljellä. Mutta me nähdään taas huomenna seuraavan luukun parissa. Moikka!